Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa uuden perjantai-vlogin pariin. Meikäläinen on tossa viime aikoina innostunut pyöräilystä ja mä ostinkin, no en tiedä kuinka fiksu oli, mutta ostin Piiltämästä 200 eurolla pyörän ja eihin ajaa sillä joku ehkä 60 kilometriä, 100 kilometriä, kunnes siitä puhkesi jo sisäkumia. Eilen mä sitten rupesin vaihtamaan sitä sisäkumia ja täytyy sanoa, että ei mennyt ihan niinku Strömsössä sekään, koska mä en ole koskaan sitä vaihtanut, mutta saatiin kuitenkin vaihdettua se. Ja sitten kun mä tutkin sitä vanhaa sisäkumia, niin oli kyllä aika haperon näköinen jo niinku valmiiksi. Että ei ole mikään kauhean laadukas tapaus, mutta tosi hyvä kyllä tuohon työmatkapyöräilyyn. Että mulla tulee semmonen 22-23 kilsaa päivässä ja sen kun vetää viitenä päivänä viikossa, niin kyllä kunnon pitäisi nousta ihan kohiste. Oli muuten hauskaa vielä eilen, kun vaihdoin sitä sisäkumia, niin rupesi tulemaan rakeita niin maan pirusti. Mä luin jostain, että silloin tuli niin kuin vesimäärällisesti 2/3 koko elokuun vesimäärässä sillä yhdessä isossa raekuurossa, että oli kyllä aikamoinen. Many hours later. Huhhuh, töistä on nyt kotiuduttu ja toi polkeminen meni ehkä helpoiten, mitä se on koskaan mennyt mulla toi matka, että siitähän tulee tosiaan se 23 kilsaa, kun siitä tulee, kun menee edes takaisin. Et kyllä se, jos sen viikossa 5 kertaa huitelee, niin tulee ihan uskoisin hyvä kunto. Meillä on tosiaan nyt työpaikalla vielä aikamoista hulabaloota, kun meillä oli koko kesä remontissa se mesta ja ei edelleenkään se remontti ole siellä ohi, että siellä on niin kuin paljon tehty asioita, mutta oikein mitään ei ole tehty loppuun. Eli tavaroita on hukassa ja tavaroita on väärissä paikoissa ja vesihanat ei toimi ja ilmastointi toimii vähän silloin ja tällöin. Ja kaikkea tällaista pientä, joka aiheuttaa tietysti lisäressiä meille, jotka siellä sitten työskentelee. Mutta tosiaan, meikäläinen tuli nyt kotiin ja seuraavaksi lähdetään Dylanin kanssa vähän kävelyllä, ihan kun toi äskeinen toi lenkki ei olisi mulle riittänyt. Tänä vuonna töissä on aika vähän tunteja. Mulla on 16 opetettavaa tuntia ja mulla on esimerkiksi keskiviikkopäivä semmonen, että mulla on oppitunteja vaan 10-11 ja kevätlukukaudella on sitten sillain, että oppitunteja ollenkaan tiistaisi. No, tää nyt ei tarkoita sitä, että mulla olisi mitenkään erityisen vähän töitä, vaan mähän on meidän koulun semmonen tuutoropettaja. Mä oon varmaan joskus aikaisemminkin maininnut sen, eli meikäläisen yksi tehtävä on jalkauttaa uusi opetussuunnitelma meidän kouluun sitten muille opettajille. Ja tähän tutor-opettajan hommaan kuuluu sitten itse myös kouluttautuminen erilaisissa koulutuksissa ja tapahtumissa. Et siinä mielessä aika mielenkiintoinen vuosi tämä on opetushallituksen rahoituksella, eli kuntakaan ei tässä tapauksessa köyhdy yhtään. Mutta se, että on vähän noita opetustunteja, niin antaa mahdollisuuden sille, että pystyy tosiaan pyöräilemään tonne töihin. Mä en tiedä, jos joka päivä pitäisi mennä 8, niin jaksasinko mä sitä pyöräilyä. Mutta nyt kun on aamuja, jolloin menee 9:10, maanantainakin mulla alkaa opetustunnit 1:30, niin mä pystyn silloin aika paljon setviin sitä, että miten mä ne työni hoidan. Mut kyllä se totta on, että olisi ehkä pitänyt vähän funtsia aikaisemmin sitä, että minkä fillarin ottaa, että ei toi Piiltämä tosiaan mikään hirvittävä sotaratsu oo, että mutta tolta eihän sitä olisi voinut tietää, että jos mä olisinkin vaikka vihannut sitä pyöräilyä sinne töihin ja sitten olisi ostanut 2 000 polkupyörän, niin se olisi sitten jäänyt ihan turhaksi, mutta kyllä mä nyt tosiaan on itselleni semmosen pyöräkuumeenkin tässä saanut aikaiseksi, että katsotaan nyt, mitä näin käy. Monet varmaan ihmettelee ja pitää mua jonain ihan supermateriaalistina, kun mulla on ostohousut jalassa koko ajan erilaisten asioiden suhteen. Ja kyllä se täytyy myöntääkin, että mä jonkun verran materiaalisti oon, mutta sekin täytyy ajatella aina sillain, että elämä on aika pitkälle priorisointia hankintojen suhteen. Eli voisihan mä niinku ostaa toisen autonkin ja sen toisen auton hinnalla ja ylläpitokustannuksilla niin aika hyvän pyörän saisi itselleen ostettua, että jos ajattelee sillain, niin sitten se pyörä ei tunnu mitenkään ihan superkovalta hankinnalta. Plus siinä on tosiaan se kuntoiluaspekti, että en ole oikein mistään liikunnasta juurikaan tässä innostunut viime vuosien aikana, mutta jotenkin toi pyöräily tuntuu kauhean mukavalta, kun siinä pystyy niin hyvin säätelemään sitä omaa rasitustasoa ja sitten kuitenkin se maisemat vaihtuu ja sä etenet johonkin versus esimerkiksi lenkkeily, joka on niinku huhu, että se on puuduttavaa.
niin siihen nähden pyöräily on kyllä tosi kivaa. Jos jollain on siellä nyt joku ihan superhyvä vinkki pyörästä, niin pistäkää ihmeessä kuvaukseen. Sanotaan näin, että köyhän ei kannata ostaa halpaa, eli sillä mentaliteetillä. No ei vaan, ei nyt mitään törkykallista, mutta hyvä pyörä. Mä en tiedä teistä, mutta meikäläinen kattelee jonkun verran omia vanhoja videoita, niin itse asiassa mulle tuli mieleen nämä mun vanhat videot siitä, kun meille tuli tommonen iso puukuorma tuohon pihalle, ja jotenkin sen déjà vu -fiilis tuli siitä, että hei, että kun mä sitä kuvailin tuossa äsken, niin hei, että mä oon kuvaillut tässä tilanteessa aikaisemminkin, ja ihan tosiaan silloin viime syksynä, se oli pari kuukautta myöhemmin, kun meille tuli niitä puita, niin silloin mun jossakin videolla mä vähän pinoon niitä. Et aika jännä, että siitä on kohta vuosi kulunut ja edelleen kyllä yhtä innostunut tästä hommasta. Et ei ole kyllä innostus laantunut yhtään mihinkään. Ja mä olin tosi tyytyväinen siihen videoon, siihen maailmankaikkeuden ihmeet video, minkä mä tein tuossa tiistaina. Et se onnistui musta tosi hyvin ja mä olin yllättynyt siitä, että kuinka mielenkiintoista ja kivaa sitä video oli tehdä. Ne aiheet, mitkä niinku liittyy tuohon tai ylipäätänsä tämmöiseen elämään, niin ne on tosi mielenkiintoisia. Varsinkin tällä luonnontieteiden kannalta, kun mähän olen siis opiskellut näitä fysiikkaa ja kemiaa yliopistossa, niin ne on mulle sillain tuttuja ja niistä on mun monesta niinku helppo puhua. Että niitä videoita tulee kyllä ehdottomasti lisää tulevaisuudessa. Ensi tiistaina tulee seuraava osa sitä sarjaa. Et toivottavasti tekin tykkäsit, mä ainakin olen ihan fiiliksissä itse niistä. Mutta tämä video alkaa olemaan tässä. Tämä oli tällainen perinteinen life update, että mitä mulle kuuluu ja mitä ehkä tulevaisuudessa tapahtuu. Okei, siitä mä en kauheasti puhunut, mutta tulevaisuudessa tulee ainakin paljon hemmetin hyviä videoita. Jos sä tykkäsit tästä videosta, pistä peukkua ylöspäin. Muista tilata meikäläisen kanava. Me nähdään seuraavan videon parissa tiistaina. Se on moi. Pitäisikö meidän Dylan tehdä susta joskus My Day-video? Mitä sanot?